No niin, mennäänpä suoraan asiaan. Oletteko koskaan miettineet, miten joku todella laaja ja monimutkainen yhteisömalli, niin kuin vaikka tämä Kontti 365 tai virkistyspäivät, saadaan oikeasti muutettua ihan vaan paperilla olevasta kuivasta ideasta eläväksi ja rahoitetuksi systeemiksi täällä Suomessa? Tervetuloa tähän katsaukseen. Tänään me nimittäin puretaan tämä auki. Ei puhuta missään valtavista globaalista visioista tai sadoista konteista, vaan keskitytään siihen ihan olennaisimpaan, siihen ensimmäiseen askeleeseen. Siihen, miten se idea oikeasti muuttuu hakemukseksi, laskelmaksi ja, mikä tärkeintä, ihan todistettavaksi kassavirraksi. Kuvitelkaa mielessänne tämmöinen vastakkainasettelu. Kuiva maa ja vesi. Tämä on oikeastaan aika täydellinen vertauskuva tälle tilanteelle. Mieti vaikka jotain todella hyvää ideaa. Ei se idea kuole siihen, etteikö se olisi arvokas. Ei todellakaan. Se usein vaan, se vähän niin kuin kuivuu kasaan, koska se ihan ensimmäinen elintärkeä virtaus ei ikinä lähde liikkeelle. Tämä kuiva maa on täynnä hyviä ideoita, joilla ei ole rahoitusta. Yrittäjiä ilman asiakkaita, nuoria ilman sitä ensimmäistä työpaikkaa, ja koko malli suorastaan huutaa tota vettä. Ja tässä tapauksessa vesi tarkoittaa tietysti starttirahaa, se on se ensimmäinen maksettu varaus, tai vaikka yrityksen tyhjybudjetti tai pankin luottamus. Jos tätä ensimmäistä rahavirtaa ei saada auki, ideat vaan valuu hukkaan. Mutta hei, heti kun se saadaan liikkeelle, todellinen kasvu voi alkaa. Okei, tässä on nyt se ratkaiseva pointti, joten kuulkaa tarkkaan. Koko maailmaa ei todellakaan kannata yrittää rakentaa kerralla. Sen sijaan meidän täytyy rakentaa niin sanottu rautainen luuranko. Ja mitä se tarkoittaa? Se on ihan äärimmäisen selkeä, jopa yksinkertainen suunnitelma, vain yhtä ainoa täydellistä pilottia varten. Sen pitää vastata tosi tarkasti kysymyksiin, mitä tarkalleen myydään, kenelle myydään, kuka tekee työn, kuka maksaa ja milloin se raha oikein liikkuu. Tiedättekö, suurin riski näissä on usein se, että ideasta paisuu liian suuri liian nopeasti. Aloitetaan siis pienestä, mutta rakennetaan sen niin, että se pystyy myöhemmin skaalautumaan. Pankkin ei siis kannata marssia selittämään mistään 100 kontin globaalista viennistä, vaan viedään sinne tasan yksi täydellinen pilotti, testattu vaikka Turussa, jossa on täysin selkeät varausehdot ja vastuujako. Jatketaanpa vähän ja katsotaan, miten tämä homma rakentuu käytännössä. Tekoälyn rooli tässä kaikessa on muuten ihan supermielenkiintoinen. Tässä ei missään nimessä käytetä tekoälyä minään ihmistä korvaavana robottina, vaan pikemminkin semmoisena valoa tuovana työparina. Se auttaa järjestämään kaikki paperit, laskelmat ja roolit selkeään järjestykseen jo ennen kuin sitä rahoitusta lähdetään edes pyytämään. Eli se auttaa kirjoittamaan sen liiketoimintasuunnitelman, rakentamaan realistisen kassavirtalaskelman ja selkeyttämään ne varausehdot. Tekoäly ei siis todellakaan tee työtä kenenkään puolesta, mutta se tavallaan auttaa näkemään tosi kirkkaasti sen, mitä kaiken pitää olla valmiina, jotta koko hanke on pankkikelpoinen ja oikeasti valmis ottamaan vastaan sen ensimmäisen veden. Mä haluan ihan hetkeksi pysähtyä tähän lainaukseen, joka tulee suoraan meidän lähdemateriaaleista. On ihan äärimmäisen tärkeää ymmärtää tämä tietty rajaus. Mikään malli ei voi luvata, että jokainen saa noin vain starttirahan tai pankkilainan. Ei tietenkään, se olisi ihan harhaanjohtavaa. Mutta se todellinen ydin onkin tässä. Jokainen voi rakentaa oman ensimmäisen askeleen, jolla idea muuttuu hakemukseksi, laskelmaksi, pilotiksi ja todistettavaksi kassavirraksi. Tässä on kyse puhtaasti valmistautumisesta. Kun se aiemmin mainittu rautainen luuranko rakennetaan huolella, me annetaan sille meidän idealle ihan parhaat mahdolliset edellytykset selvitä. Kaikkiaan me tiedetään, että starttiraha on monelle aloittavalle yrittäjälle se ihan ehdoton elinehto. Tietynlainen toimeentulon turva. Mutta sen saaminen ei tietenkään tapahdu ihan sormia napsauttamalla, vaan se vaatii sellaisen loogisen polun kulkemista ihan askel kerrallaan. Aivan ensimmäiseksi on pystyttävä todistamaan oma osaaminen, sitten siihen päälle rakennetaan se uskottava liiketoimintasuunnitelma, ja tässähän meillä oli jo tekoälyapuna, eikä vain. Kolmantena askeleena tulee sitten se kaikkein kriittisin vaihe, eli kannattavuuslaskelma. Rahan on pakko riittää. Ja sitten lopulta on pystyttävä kartoittamaan se ihan ensimmäinen asiakaspolku. Kuka on se henkilö tai yritys, joka tuo sen ensimmäisen veden tähän systeemiin? Tämä on se reitti, joka on vain yksinkertaisesti kuljettava ennen kuin yhtään mitään toimintaa voi oikeasti aloittaa. Se, mikä tässä koko prosessissa on musta henkilökohtaisesti kaikkein mielenkiintoisinta, on se, miltä tämä kaikki näyttää sieltä pankin näkökulmasta. Pankki tai oikeastaan kuka tahansa rahoittaja pitäisi nähdä vähän niin kuin porttina, eikä minään ylitse pääsemättömänä kylmänä muurina. Mutta totuus on, ettei pankki rahoita pelkkää hyvää fiilistä tai innostusta. He katsovat aina kokonaisuutta eräänlaisena kytkintätauluna, eli mistä se raha tarkalleen tulee, milloin se tulee ja miten se riski oikein hallitaan. Ja tässä kohtaa tämän mallin nerokkuus piilee etupainotteisissa maksuissa. Asiakkaan rahat ei siis katoa mihinkään pohjattomaan yhteiseen kaivoon, josta joku ehkä saa palkkansa joskus puolen vuoden päästä.
Ei. Malli toimii suoraan kytkintätauluna, joka reitittää ne rahat ihan oikeille paikallisille tekijöille, palveluntuottajille ja myyjille, mikä tietenkin laskee sitä riskiä ihan valtavasti. Ja hei, tämä on just sitä kieltä, mitä siellä pankissa ymmärretään. No niin, ja sitten kun nämä taloudelliset reitit ja realiteetit on vihdoin selkeät, me päästään tähän projektin lämpimään sydämeen. Kuvitelkaa vaikka upea iso puu, joka kasvaa suoraan kontin sisältä. Kun se kova rautainen luuranko, eli just ne sopimukset, maksut ja vastuut on oikeasti kunnossa, se ikään kuin antaa luvan tälle orgaaniselle kasvulle. Tämä lämmin sydän on yhtä kuin inhimillisyys. Se tarkoittaa käytännössä sitä, että sen palveluntuottajan työn arvoa ei poljeta, paikalliset nuoret eivät todellakaan ole mitään halpatyövoimaa, vaan he pääsevät turvalliseen oppimisympäristöön, ja paikalliset yrittäjät saavat ihan oikeasti uusia asiakkaita. Hyvinvointi ja raha ei tässä meidän mallissa todellakaan ole mitään vastakohtia. Päinvastoin, ne ruokkivat toisiaan, kunhan se virtaus pidetään reiluna ja ohjataan fiksusti oikein. Sitten se hetki koittaa, kun kaikki tämä valtava valmistelutyö kohtaa todellisuuden, ja se ihan ensimmäinen maksettu varaus viimein syntyy, se virtaus alkaa, ja se on kyllä upea hetki. Mutta huomatkaa, tämä vesi ei ole mikään kaoottinen kevättulva, se on erittäin hallittu, suorastaan kirkas virtaus, joka kulkee tarkasti juuri niitä rautaisen luurangon putkia pitkin, jotka me ollaan huolella suunniteltu. Se osuu suoraan palveluntuottajaan antaen hänelle tuloa, se osuu myyjään ja siihen koordinaattoriin, ja se osuu siihen nuoreen oppijaan antaen hänelle ehkäpä sen ihan ensimmäisen merkinnän sinne ansioluetteloon. Koko se paikallinen yhteisö oikeastaan herää henkiin just sen ensimmäisen veden voimasta. Mikä tuokin meidät sitten tähän aika lailla pysäyttävään loppukysymykseen? Jos me nyt tiedetään, että se ensimmäinen vesi saa tällaisen kuivuvan idean ja yhteisön taas kukoistamaan, niin kysymys kuuluu, missä Suomessa on se oikea luukku, johon tällainen ensimmäinen askel viedään? Mietin nyt, kun kyse on samanaikaisesti nuorten työstä, paikallisista yrittäjistä, alueen hyvinvoinnista, tekoälyn hyödyntämisestä, starttirahasta ja ihan uudesta rahavirrasta, ei tämmöinen kokonaisuus todellakaan mahdu yhteen ainoaan vanhaan virastolomakkeeseen. Välillä tuntuu, että joulupukillekin on paljon helpompaa lähettää kirje, kun löytää se oikea paikka, jossa tällainen poikkileikkaava malli voitaisiin käsitellä ihan kokonaisuutena. Mutta just siksi tämä on niin tärkeä kysymys. Mihin ihmeen luukkuun viedään idea, joka ei ole vain yritys, ei pelkkä hanke, ei pelkkä koulutus- tai työllisyystoimi, vaan näiden kaikkien väliin rakentuva täysin uusi toimintamalli? Jos se oikea luukku kerran löytyy, se ensimmäinen vesi saadaan vihdoin liikkeelle. Ja jos se vesi saadaan liikkeelle, moni tällä hetkellä kuivumassa oleva idea, tila, tekijä ja mahdollisuus voi alkaa taas kasvaa. Mitä te olette mieltä? Kenen ovelle tämä pitäisi ihan ensimmäisenä viedä? Jättäkää ajatuksenne ja hei, iso kiitos kun olitte mukana tässä katsauksessa.